Ja tuntiin vähän kanttarelleen katsomaan. Löytyi ihan hyvästä paikkaa. Otin tuossa vähän valokuvia. Pistetään tähän loppuun. Loppuun vähän valokuvia tuosta löydöstä. Silleen tuntiin vaan katsoa nopeasti, että saadaan joku kastike kyhäiltyä. Mustikoitakin on kyllä hurja määrä tässä. Kyllä on paljon. Nyt kun olisi poimuriin mukana, mutta mähän sanoin sitten toi muijalle, että mä alan nyt siellä kyykkiä, että me ollaan menossa myöhemmässä vaiheessa mustikkaan. Tällä viikkoa. Ei nyt sit viittinyt ankauttaa poimuihin mukaan. Ois nyt edes sen verran nyt sitten voinut, että ois saanut joku piirhankaan kyhäintyä. Ei voi mitään. Ton verran nyt tuli noita. Siellä on puska. Mustikkaa täynnä. Parmoja ihan pirusti. Mennään autoille päin. Saadaan tosta yksi kanttarenglikastike tehtyä. Saakeli. Koko ajan hyökkäilee toi parma. Mennään tosta. Joo. Semmosta. Tämmönen pieni päivälenkki. Sunnuntain pisto. Ei nyt enempää aateltua. Kattokaa. Mitä tän löytyy? Akantarillos. Siellä. Kattokaa. Ihan hyvä. Hyvä kohta oli. Mene parma nyt helekuttiin siitä. Mun mielestä on. Tai sit se on rakas. Ei, on se kanttari. Siinä. Mikäköhän eläin on kyseessä? Se on peura. Onko? Kaviot on ainakin tuo. Vissi peura. Joku käynyt vähän syömässä. Mutta ei tässä hei mitään muuta kuin, että hei hei ja hyvät
päivän jatko taas kerran ja ton verran nyt löydettiin. Jos olisi vähän enemmän jaksanut kävellä tässä ja tolleen käyttänyt vähän enemmän aikaa, niin oltaisiin varmaan löydetty enemmänkin. Ei mitään. Hei hei. No niin, tultiin tänne Teemun kanssa vähän etsiskelemään metallia. Tää on itsellekin aika tuntematon laji, niin nyt aletaan opettelemaan. Elikkä hankittiin tällainen metallin paljastin. Lähdetään vähän etsimään nyt tota metallia. Meillä on kuvaajana tänään Teemu ja kaivajana Teemu. Lähdetään etsiin. Se on tossa jossain. Iskä. Mikä se on? Se oli tämmönen. Mikä se on? Se on toi, tiedätkö missä se kumi on? Joo. Siinä jossain. Se on aika pinnassa. Kato, ettei se lennä kovin kauas. Iso toi. Ai, se on aika iso. Mikä se on? Se on naula. Joo, sieltä löytyi tommonen prikka. Ei oo mitään arvokasta löytynyt. Teemu, tossa. Tuu Teemu kaivaa tosta. Se on tossa. Tossa. Mitä siinä on? Onko se magneetti? Onko se ensimmäinen kolikko? Joo, ensimmäinen kolikko. Ensimmäinen kolikko löydetty. Mikäs tää on? Tää on varmaan 5 senttinen. Jee! Jipii! Katsotaan näkyyks. Joo, kyllä. Ensimmäinen kolikko. Jatketaan. Täällä voi olla muuten. Tässä on aika pinnas.
Kattokaa. Vanha Koffin telkki, 7,5%. No niin, seuraava päivä. Tultiin pipparoimaan taas. Tuossa on selvästi jotain. Katsotaanpas mitä siinä mahtaa olla. Mihin se hävisi? Se ilmoittaa jotain 80. Siinä. Se on joku tommonen. Vähän niinku tiedä mikä hakane. Tollanen. Onks siellä vielä? Joo, ei. Ei oo, hävis. Se on tommonen. Ja tosiaan ensimmäisen kolikon löysin eilen tossa noin, ja ei me Teemun kanssa oltu kuin se pari tuntia etsimässä. Kaikkea. Kaikkea tommosta. Pientä sälää kyllä löytyi, niin parkeleesti. Semmos 60-70. Tossa jossain on.
naula. Pitäisi joskus mennä jonnekin uimarannalle kans kattoon näitä. Parmoja taas ja hyttysiä paljon. Kuutta ja... Pullonkorkki. Minkäs pullonkorkki? Ei oikein saa selvää. Tommonen sininen. Mennään tuohon, tää on tämmönen pienempi mettä tässä näin, niin mennään kohta tuohon toiseen mettään kattoon. Ja huomenna olisi taas tarkoitus käydä tsekkaa näitä paikkoja. Et jos tämmöiset videot kiinnostaa, niin pistäkää ihmeessä kanavat tilaukseen ja tykätkää tuossa noin. Siellä päästä tossa. Mene helvetti. Tuommoinen alue suunnille. Eilen onkin sille vähän niin ihmisten nähtävillä kanssa tekemässä, niin siinä on vähän semmoinen olo tulee, ei helvetti. Pitäisi niin jotenkin osua semmoinen rauhanginen päivä, että ihmisiä on paljon liikkeellä. Ja sitten kun toi piipittää, niin saatanasti. Noin. Se on aika... Mitäs nää on? Joku vanha säilykepurkki. Tai joku tommonen. Paljon tommoista metallia. Vähän mulla tossa. Aika iso tommonen. Ollu joku tommonen purkki jo. Joo. En tiedä mitä haudataan takas. Semmosta. Nyt löytyy aika paljon kaikkea. Vaikka onkin tommosta krääsää, niin... Tuti tämmösen kiviselle paikalle, niin antaa tommos 82. 84 ja... Katsotaan onko tossa ihan pinnas. Aika pinnassa. Tää taitaa olla joku... Tossa näkyy jo vissi. Joo. Tää on joku tölkki. Eikö se oo? Mäksälaatikkopurkki.
Nyt löytyy jännä löytö. Polkupyöhän toi. Vissii takapakka. Vissis. Veikkaisin. Ainakin näyttää siltä, että olisi iso möttiä. Just sen muotoinen. Joo, ei ole mitään järkevää. Joo, ei ole mitään järkevää löytänyt, enkä tuommoista häntä toisit pitää. 20 paikkeen. Joo. Ei mitään, lähdetään tuohon parkkipaikalle. Tullaan hakemaan sitä ja huomenna uudestaan. Tullaan tähän näin. Katsotaan varmaan joku muu paikka. Täältä löytyy vaan tommoset metallirajuja. Tai no, kyllä se varmaan jos osuisi vaan oikea paikka. Niin. Katsotaan, että mennään tuohon ehkä tuohon vallihaudoille. Pojan kanssa katsomaan. Poika olisi kiinnostunut noista sodan ajan löydöistä kanssa. Niin katsotaan löytyisikö sieltä mitään. Jees, ei mitään. Huomiseen.